Tervetuloa Gepardin Corneriin. Mun nimi on Jukka Gepardi Siivonen ammattinyrkkeily.netistä. Meillä on tänään vieraana uudesta F4L-promootiosta osakas ja matchmaker Petri Paimander. Illan pääottelussa ensimmäinen ja ainoa ammattinyrkkeilyn maailmanmestarimme Eeva Vaasson puolustaa titteliään ykköshaastajaa ja WBC Silver-vyön hallitsijaa USA:n Melissa Santvillia vastaan. Kova ottelu etukäteen, minkälainen mielipide sulla on siitä? Uskon, että siitä tulee yksi parhaita naisten otteluita niin tasollisesti kuin viihdearvolta, mitä Suomessa on nähty. Et Eeva on otellut muutaman hienon ottelun. Fatuma Tsarikanahi Sunsets. Tämä tulee vähintäänkin menemään samaan joukkoon. Melissa on aggressiivinen, erittäin hyvä hyökkäysnyrkkeilijä. Eevan pitää näyttää kaikki taitonsa, että pystyy käsittämään. Minkä sä näkisit, että Melissan yksittäinen paras voitto on urallaan, paras saavutus? No heti toisessa ammattilaisottelussa, joka oli suunnilleen toinen nyrkkeiluottelu, aika vähän amatööriuraa, niin voitti Jennifer Hanin. Hani oli moninkertainen Yhdysvaltain amatöörimestari, on parhailla IBF-höyhensarjan maailmanmestari, että se tulee nyt ensimmäisenä mieleen, ja voitti vielä Hanin kotikehässä. Se on kova voitto. Koska ei saa urheilussa mennä asioiden edellä, mutta onko Eevalle, niin kuin paljon puhutaan siitä Katie Taylor-ottelusta jossain tuolla horisontissa, millaiset mietteet Eevalla? Jos kaikki menee hyvin, niin Eevalla on hinku ennen kevyen sarjan nousua, niin puhdistaa pöytä omassa painoluokassa. Eli me lähdetään hakemaan unification-otteluita syksyksi. Sen jälkeen painonnosto kevyen sarjaan. Ja sitten, kyllä mä nyt sanoisin niin, että Katie nyt ei ole kevyessä sarjassa edes ykkönen. Että Delphine Persson on maailman paras kevyen sarjan naisnyrkkeilijä, ettei unohdeta häntäkään sieltä joukossa. Voiko sanoa, että niin kuin Katie Taylor on ainoa nyrkkeilijä, kenen vuoksi niin kuin Eeva on valmis matkustamaan ulkomaille? Ei, ei ole. Eeva on tarjoutunut matkustamaan Ramona Kyyneä vastaan Saksaan. Jos se on ehto unificationin toteutumiselle, niin Saksaan mennään iloisesti. Kazakstanista on tarjottu ottelua paikallista tähteä vastaan. Olemme valmiita otteluun, jos ehdot muuten saadaan kohdalleen, mutta ei Eeva pelkää maailmalle lähtöä. Uskallatko ennustaa pääottelun lopputulosta etukäteen ja mahdollisesti millä tavalla se tulisi? Tässä kohdassa en lähde itse ennustamaan, mutta näin erittäin laadukkaan naisnyrkkeilyyn keskittyvän videoblogin maailmalta, jossa itselleni tuntematon tekijä totesi, että Eeva osaa otella tehokkaasti sekä mennessään eteenpäin että taaksepäin. Ja Melissalla on lähinnä vain se yksi vaihde. Hän uskoi, että Eevan etäisyyshallintakyky tulee oikeuttamaan selkeään pistevoittoon, mutta ei ylivoimaiseen. Eli lainataan häntä. Perusteet olivat erittäin hyvät. Minä mukailen tätä vastausta. Mikä on sun teoria kokeneena matchmakerina siitä toukokuussa, kun piti tulla jo Turussa Eeva Vaasson, Melissa Santvill, niin mikä siinä meni vikaan? No, siinä meni vikaan se, että haastaja ei koskaan tiennyt koko ottelusta. Okay. En silti syytä, että siinä oli petosta. Siinä saattoi olla, että on käytetty sellaista amerikkalaista välikättä, joka ei ole tarkistanut tietoja, on heittänyt nimeen. Se nimi on otettu liian vakavasti ennen kuin on varmistettu, että se on Melissallakin asti se tieto, mutta Melissa Santvill ei ottelusta tiennyt. Mennään tästä ottelusta suoraan tähän toiseen pääotteluun, mikä myös piti olla viime elokuussa Savonlinnassa, tai en tiedä pitikö sitäkään olla, mutta kuitenkin ainakin teoriassa pari päivää oli semmoinen huhu ilmassa, että tämä Niklas Räsänen kohtaa Olavinlinnassa Deiron Lesterin, mutta nyt se toteutuu. Oliko se vaikea ottelu tehdä? Ei se valtavan vaikea ottelu ollut tehdä. Kun yleisön kiinnostus on riittävän suuri, niin ottelu muuttuu helpoksi tehdä, ja tässä on just se tilanne. Jotkut on sanoneet, että ottelu olisi ollut mielenkiintoisempi silloin Olavinlinnassa. Molemmille tuli elokuussa huono tulos. Räsänen ei hävinnyt. Räsänen otti ratkaisemattoman Patrick Mendin kanssa. Deiron hävisi Puolassa. Mutta mä sanoisin niin, että ottelu on nyt paljon parempi kuin se olisi ollut elokuussa. Kummallekin se elokuun kokemukset aiheutti harjoittelussa muutoksia ja harjoittelun paranemisen. Ja ottelijat ovat takuuvarmasti paremmassa iskussa kuin olisivat olleet silloin.
missä kohtaa tämä ottelu lyötiin lukkoon, koska tuossa oli niin kuin vähän päivä ennen pressitilaisuutta, oli näitä Räsäsen henkilökohtaisia ongelmia, oli Ilta-Sanomissa asti, niin oliko silloin lyöty matsi jo lukkoon? Ei, okay. Matsia ei edes alettu neuvottelemaan ennen kuin mä sain myös Deironista positiiviset palautteet Puolan sparrileiriltä. Hän lähti Niklaksen Englannissa ulosta, on tullut jonkun verran tietoakin. Ja Deiron oli yhden viikon Puolassa, itse asiassa parlamassa samaa kaveria, jolle hän hävisi viime elokuussa. Puolasta tuli luotettavaa tietoa, että Deiron on ollut hyvässä kunnossa, sparrannut hyvin. Ja tämän tiedon pohjalta aloitettiin neuvottelut, saatiin ne noin 3 päivässä valmiiksi. Tässä on koko illassa on ideana, että suomalaisilla on tiukat ottelut ja Lesterkin tietyllä tavalla on suomalainen, mutta eikö taas sun mielestä jo vähän liiankin iso riski Räsäselle? Ei. Niklas itse sanoi, että jollei hän Lesteriä pysty voittamaan, niin hänen on turhaa haaveilla Euroopan mestaruudesta ja MM-kehästä. Kun haaveet ja tavoitteet on korkealla, niin jotta sä osoitat olevasi niiden arvoinen, niin sun on pakko ottaa riskejä. Mikä Räsäsen tavoite on tässä seuraavan vuoden aikana, jos Lesteristä tulee voitto? Niklashan ei ole ikinä ollut Euroopan mestarin haastajalistalla. Euroopan unionin mestaruusottelussa on käynytkin ja EU-listalla ollut pitkään. Tavoite on se, että vuoden loppuun mennessä tänä vuonna 3 ottelua ja niiden kautta ollaan sekä Euroopan mestarin haastajalistalla, että ainakin jonkun maailmanliiton haastajalistalla. Eli ensi vuodeksi olisi asemat niin EM- kuin MM-otteluun. Se, miten nyrkkeilypolitiikka mahdollistaa niihin pääsemisen, se on aina oma neuvotteluasiansa. Mutta oltaisiin ainakin asemissa, josta ne keskustelut voi aloittaa. Näetkö sä, että F4L on resursseja esimerkiksi, jos Räsäselle tulee Euroopan mestaruusottelu tai MM-ottelu, että se pystyttäisiin järjestämään Suomessa? EM-ottelu, kyllä. Riippuen hiukan siitä, kuka siinä EM-ottelussa on vastassa. Mm. Eli jos vastustaja on matchroomin niin kuin ykköskategorian prospekti, niin silloin emme ulos pidä heitä. Mutta periaatteessa Euroopan mestaruusotteluihin meillä ehdottomasti on resurssit. MM-otteluista en lähde tässä vaiheessa edes spekuloimaan. Tilanne vaihtelee niin paljon riippuen siitä, kuka mestari on. Kiitos haastattelusta, Petri Paimander. Gepardin Corner kiittää ja kuittaa.